Terve! Mä oon Marko Paavola ja KP Edulla Kannuksen toimipaikalla maatalousteknologiaopettajana. Esittelen teille täällä meillä koululla hanketyönä asennetun Grainsensen vilja-analysaattorin. Analysaattori on asennettu tänne viljaa sisääntuloon ja me on täällä koululla tehty metallitöissä tänne sovitteet ja sitten kiinnikkeet, mihinkä itse analysaattori on kiinnitetty. Analysaattori ottaa tuolta viljan sisääntulosta näytteen ja itse analysointi tapahtuu täällä analysaattorin sisällä. Ja tuo analysaattorissa tuo näytteenotto saadaan toimii tietokoneella ohjelmoimalla ja siinä voidaan vaihtaa näytteenottotaajuutta. Analysaattorin tietokoneyksikkö on täällä koneen ulkopuolella ja siihen on myös metallitöissä tehty tuommoiset suojapellitykset. Puimurin ohjaamoon tulee sitten tämä päätelaite ja sieltä nähdään reaaliajassa puitavan viljan kosteus- ja proteiinipitoisuus. Ja paneeli on yhdistetty langattomaan nettiyhteyteen ja sillä saadaan dataa sitten siirtymään puinnin aikana pilvipalveluun. Tähän mittauslaitteistoon kuuluu myös GPS-anturi, joka on tuolla puimurin katolla ja sillä saadaan nuo mittaustulokset yhdistettyä paikkatietoon. Ja vilja-analyysijärjestelmä saa 12 voltin jännitteen täältä puimuriakulta. Ja sähkökytkennät on tehty maatalousteknologia-osastolla oppilastyönä. Vilja-analysaattorin keräämää dataa voidaan hyödyntää esimerkiksi täsmäviljelyssä.